2500 vuotta vanha Agora, kansalaistoiminnan keskus, filosofia, urheilu, kauppa, tiede ja taide. Taustalla Attaloksen Stoa. Tuolla ylhäällä ehkä maailman kaikkein tunnetun paikka, Akropolin kukkula. Rakennukset säilyneet meillä 2500 vuotta ihaltavina. Kysymys kuuluu, mitkä tämän päivän rakennukset säilyvät 2500 vuotta. Roomalaisen Agoran portti. Aikoinaan täällä oli Ateenan keskus Rooman kaudella. Ja tuolla ylhäällä on itse keisari käynyt rapustamassa nimensä, että täällä on käyty. Hefaistoksen temppeli, rakentajien ja puuseppien kunniaksi rakennettu temppeli. Antiikin parhaiten säilyneistä temppeleistä. Tuulten torni Ateenan bysanttilaiselta kaudelta. Monastraki aukio. Monastraki, pieni kirkko ja kappeli. Aivan viehättävä rakennus yli 1000 vuoden takaa. Kysymys siis kuului, mitä modernin ajan rakennustaiteen monumentteja säilyy 3000 vuotta ihmisten ihailtavaksi. Yksi esimerkki voisi olla vaikka Eiffel-torni, toinen vaikka Gaudin Sacre de Familia siellä Barcelonassa, kolmas miksei vaikka Olympiastadion Helsingissä. Minulla olisi yksi ehdotus, se olisi Haakahelia-talo Helsingin Pasilassa ja varsinkin sen 7. kerros, jossa tämä oppimisen uudet ratkaisut, ilmapiiri huokuu taatusti vähintään 3000 vuotta eteenpäin.